No alku oltiin aika vain syö niin normaalisti, mutta oli kyllä ekalla puolella ajalla paikkoja tähän maalle ja kaverillakin ehkä muutama, mistä olisi voinut tehdä kanssa, mutta onneksi ei tehnyt. Ja toisella puolella ajalla sitten saatiin kyllä ihan hyvin otetta ja saatiin peliä kulkemaan aika mallikkaasti, eikä vastustaja oikeastaan hirveästi saanut minkäänlaisia tilanteita. Ja sitten pääsin tuikkaamaan yhden häkin. Siinä se oikeastaan. Mistä joo? No, olisiko kaveri ainakin jossain vaiheessa vähän hyyty ja ei jaksanut enää oikein pysyä rimpulan mukana. Ja saatiin hyvin paketti kasaan ja liikuttiin ja tehtiin sitä touhua joukkueena. Siitä varmaan minun mielestä. No, maalissa osui aika hyvin spottiin ja lähti semmoinen hallittu feidi sinne takakulmaan. Että piru hyvä osuma.